Aha. Oo. Se äsken rupesi tuolla kun näki, niin se oli aivan väsy. Armon laukaus enää. Patu! Ota, mä kokeilen napata ton koiran pois. Joo. Patu! Patu se! Tänne! Patu! Tänne! Nyt! Saat mennä takaisin. Ei se oo välittänyt. Ei oo haukuvaa ainakaan. Ei oo ainakaan vielä purru ketään. No. Se on nyt kuudes kaato. Joitakin koiria on sellaisia, ettei passaa. No ei tää mitään välitä miehistä.